No niin, Samu täällä, moro. Tänään testataan tuote nimeltään Power Pins. Eli tämän näköisiä härpäkkeitä, 6 kappaletta, joita asennetaan akustisen kitaran näiden perinteisten tallatappien tilalle. Ja ideana on, että nämä parantaisi sustainia, nais pysyvästi kiinni, ei tarvitsisi repiä irti. Näitä perinteisiä saa repiä koko ajan irti, kun vaihtaa kieliä. Soundi pitäisi parantua ja katsotaan, tuleeko jotain muita muutoksia tässä. Ja ne lähetti noin ilmaiseksi ilman postikuluja tuolta Big Rock Innovationista ja saa mun tietääkseni palauttaa, jos ei tykkää noista, mutta nyt ainakin testataan. Mä en ole Suomessa noita nähnyt oikeastaan kellään. Ja eräs soitinrakentaja suhtautui skeptisesti, että voiko ne toimii. Niin katsotaan, miten käy. Eli äänitetään ihan interfaceillä vaan tosta tallan alla olevasta mikistä, niin otetaan sieltä pätkä narulle ja soitetaan eka näillä perinteisillä, ihan puisilla bridge-pinneillä ja sitten vaihdetaan noi powerpinsit tilalle. Kieliä en siis vaihda, kielet tulee pysymään samoina, mutta vaihdetaan noi ja soitetaan uudestaan pikkusen ja katsotaan, tuleeko soundiin ja muuhun muutoksia. Ja mä voin kommentoida, oliko toi asennus helppo. Eli ensiksi äänitetään näillä perinteisillä bridge-pinneillä soittoa pikkusen. Katsotaan, miltä se kuulostaa. Ennen kuin vaihdetaan noi powerpinsit tilalle. Sitten vaihdetaan noi ja soitetaan uudestaan. Nähdään hetken kuluttua. Tervetuloa takaisin. Nyt on sitten vaihdettu powerpinsit. Näyttää tuollaiselta. Asennus ei ollut todellakaan vaikea. Meikäläinen pystyi siihen helposti. Ei mennyt kuin puolisen tuntia. Ja ensivaikutelma on ihan hyvä. Katsotaan miten tää soi tää homma. Otetaan taas vähän narulle. Ok. Katsotaan mitä tuloksia saatiin tonne koneelle. Oma fiilis tästä pelkällä korvalla, niin tää soi kovempaa. Sustainia on mun mielestä enemmän. Ihan jo pelkkä korva fiilispohjalta. Mutta katsotaan mitä tietokone sanoo. Ja mä laitan sitten vielä äänisamplet tuolta nauhoitetusta versiosta, mikä menee siis interfacen kautta eikä nyt tästä kameran kautta. Niin mä laitan niistä vielä näytteet sitten tähän videoon, niin voitte itse vertailla, että onko nää $49 arvoinen ostos.
laboratorio on nyt analysoinut tulokset ja vaikuttaa siltä, että voittaja on Powerpins. Ainakin Sustainin puolesta noi normaalikielet soi about 2 sekuntia vähemmän ajallisesti. Eli Sustainia tuli pari sekuntia lisää, kun vaihdettiin Powerpinseihin. Ja sitten tuossa soundista, no se nyt on toi talon alla oleva mikki, mikä ei ole todellakaan mikään paras mahdollinen. Mutta soundista voi sanoa, että mitä ton äänitteelle päätyi, niin tosi paljon leveni ja niin rikastui se soundi. Se oli tosi paljon sellainen kapeamman ja jotenkin ei niin rikkaan kuulonen kuin sitten ton vaihdon jälkeen noihin Powerpinseihin. Eli meikäläinen ainakin tällä lyhyellä testillä niin liputtaa tämän tuotteen puolesta. Niin kokeilkaa itse, niin saatte sitten vielä paremman kuvan aiheesta. Mut toivottavasti tästä videosta oli apua. Saa tykätä tai olla tykkäämättä. Saa jakaa vapaasti. Ja nähdään keikoilla. Soitaan musaa, pidetään hauskaa. Se on moro!